taas kaikille ja se on NipsuXD täällä taas. Tänään me aloitetaan Hardcore Minecraft. No niin. Joo. Hetkonen, täällä on kylä. Mikä tässä Paulinen on? Ruinetburgalla kylä. Oh. Mikä? Noin. Joo, se oli sit sellainen se toi chesti. Mä käyn tästä no niin. Mä otin noin hintit pois. Mitä tää kyläläinen tekee tuolla? Rouva ei kuolee tuolla. Ehkä vähän nopeammin. Kuinka paljon? 3. Me saadaan siitä Bugatti. Tuo. Älkää ihmetelkää, että jos vähän kuumia, kun mä haluan vaan saada sen kuumun. Omena. Pitää tosta kupariarmorit, jos löydetään kuparia. Täällä on. Nyt kottukaa tätä. Hei, tää muuten tarkoittaa. Noniin, se oli siinä. Mutta jos tässä on powders. Nyt on muuten hyvä kamaa. Mä tapan kaikki. Oli tollanen toi. Mä olin kans pons, että hakkuu. Varmaan räihin melkein. Mut mä teen työkalut tällä kans. Vaihdu shadereihin yön jälkeen. Mä menen vaihtamaan shadereihin. No niin. Nyt mulla on mun Vibrant Visuals. Niinku vain mitä mä teen ja sit laitkaa vähän videoideoita ja kaikkea sellaista. Ja muutos tässä välissä muistakaa tykätä ja painaa se kello päälle niin että missä on niitä uusia videoita. Ja tykätkää tästä videosta. Mitä tää on? Pantla. Mä muistan silloin kun mulla oli yksi mun hardcore-maailma. Silloin kun ei ollut vielä hardcorea. Niin mä tykkäsin aina leikkiä. Että mulla oli, että mä pelasin hardcorea. Niin toi mun yhdessä sellaisessa maailmassa. Niin mä olin tällä vaan mainaamassa puita mun peissiä varten. Tällaisella reunalla. Mut sitten yhtäkkiä vaan
Creeperi tuli mun takaa. Mä en kerran laittaa shieldiin. Mä jäin puolella HP:lläkin. Kattokaa nyt tätä maailmaa. Mä oon vaan niin iloinen, että shaderit tuli. Mä ehkä hiiloon. Ja samaan aikaan kun mä tässä... Aina mun väärään. Samaan aikaan kun mä tässä mainoilen, niin mä teen noita... Kärrysläpeä. Noin. Ja tonne. Noin tonne ja... Sitten mä aloin laittaa mun ruokaa. Ja sit mä vähän tasoitan ja terraformaan tätä. Mä haluun niin kun... Tää on 4 leveä tuosta. Joten mä haluun... Tän olevan 6 leveä. Tosta kohtaa. Kyseenalaistako? Ja mä oon unohtanut puhua tän videon. Joo. Mä leikkaan vaan tän koko kohdan pois. Ja... Näin. Mulla ei jäänyt melkein yhtään. Sitten mä haluun... Et se menee. Joo. Hyvin häsäri. Ja sit mulla on sitä puuta. Ei kyllä yhtään tarpeeksi. Se on 80. Joten mennäänpä keräämään lisää. Tänne sitä. Mä kerään paljon puuta. Niinku paljon. Mä kulutan koko tän akse. Ja sit se mun huonomma kuntosi. Roulike. Mitä tässä on käynyt? Tässä on niinku... Melkein sen sitäkin. Ja sit äkkiä, koska yö tulee. Hyvä sitten. Noin. Nyt mä menen hakkaan lisää puuta. Leppentä. Sitten mennään hakemaan uutta lumene. Sitten tossa ei onneksi oo powder-puuta. Sitten hoitaa vaan niin kuin 10 stekkiä tätä puuta. Joo, mutta nyt siis mä rupean vaan keräämään näitä puita, joten
Joo. Konkeräysreissu. Jotta mä tiedän nyt, että noin. Mä teen kaikki tukipilarit tässä nytten. Kiitos. Tuolla on spideri. No, mä teen nyt sen sieltä. Mitäs? Mä en kestä tätä enää. Tehdään vähän tosta. Vähän vielä. Ja sieltä. Noin. Kaikki tuntuu niin paljon turvallisemmalta. Miksi nää creeperit? Tässä on legit 3 creeperia. Ja 2 hamahäkkeä. Se yksi creeperi. Se yksi creeperi tuli mun taloon. Just tämä. Miten toi? Tossa tällä periaatteessa. Ei jumala se. Onko se creeperi mun talossa? Ei oo mun talos. Todellakaan anna sen posoustaa. Mä menen jonnekin tänne kauas, että noin mopit spawnaa pois. Mä menen jonnekin tän kauas lumebiomaan. Vähän kauemmas vielä. Mä menen tän Cherry Plus. Juoksen tän ympäri. Tänne. Ja sit menen vaan takas. Nyt niitä mobeja ei pitäisi olla. Hyvä. Tämä oli ärsyttävää. Ja nyt mä menen hakemaan niitä lampaita, jos niitä täällä on. Ja silloin jos niitä on. Ei lampaita, kun lehmiä.
vaikka nää normipuut, mitä mä tarvitsen. Joten nähdään, kun mä oon tuohon nää. Ja mä sain jo aika hyvin sitä puuta vähän listääkin. Sitten vaan mennään kotiin. Tässä meni yksi niinku ei sillä kokonainen päivä, en mä ole 10 minuuttia todellakaan. Ja noin. Nyt meidän talo on niin kuin valmis siinä mielessä, että tehtiin on katto ja sitten vielä loput viimeistely. Joo, elikkä katsotaan. Täällä on vähän lasi sulanut. Noin. Ja sitten hetkonen. Mä varmaan teen lasipaneeleista, se näyttää ehkä hienommin. Näyttääköhän tää hienolta? Jos mä teen tänne kivelle asti portaat. Noin. Siinä mä vaan tämän mainon tästä pois. Noin. Eka osuus, sitten toinen osuus. Vähän lagaa. Noin. Ja sitten mä täytän sen vaakilla. Noin. Ja sit mä menen tekemään vielä tämä tonne 7, tonne 7, tonne 7, tonne 7 ja noin. Itse asiassa mä heitän noin tonne. Ja noin tonne. Noin tonne. Noin tarve. En tarvinnut näitä vaan. Noin ja täällä on aina tarve. Mä häpäsin lisäpakkaksi. Niin, nyt meillä on aika hyvä ruokka. Ja mä heitän näitä loppupuut tonne. Noin. Kaikki loput tuonne. Ja mulla on tollaset kamat nyt. Nää kultaletneikset mä jätän tuonne. Ja mä otan toi kaiken kuparin mitä mulla on. Mitä nää kuparin katta? Ja mä teen itselleni full kupariarmorit. Paitsi että mä täysin, että mä
tarvi tätä kuparitseesta leikkiä. Senkin mä heitän tonne. Ja sitten mä otan vähän puuta. Onko mulla yhtään puuta? Ei, mulla on kaikki puu täällä. Ihan kiinniä. Ja vuoren taakse tuohon ja sitten tännekin. Tänne vaan loput. Mitä mä kykenen nyt kanttaamaan noin. Nyt ei ainakaan tarvii enää murehtia tuosta asiasta. Onko meillä yhtään hiiltä? Ei. Mulla ei täällä ole yhtään hiiltä. No kai flint and steel. Mutta joo. Nyt meillä on sitten kaikki saplingit laitettu ja me ollaan valmiita nyt. Ja joo. Nähdään sitten ensi videossa. Muistakaa tilata, painakaa sitä tykkäystä ja laittakaa ne kello päälle niin, että missä on niitä uusia videoita. Moikka!